niin, aloitetaan lehdistötilaisuus. Pelaajista paikalla Hirvikoske Henkka ja Rannikon Teemu. Otetaan vieraat ensin. Henkka, siinä tuli Katajalla 7 pisteen hyökkäys yhteen tilanteeseen 4. jaksolla. Ja muutenkin se meni vähän aika fyysiksi siinä. Miten itse näin sen kohdan? Joo, se meni, tai voisi sanoa, että meni fyysiseksi, mutta me menetettiin mentaalipuolella kontrolli siinä vaiheessa ja keskityttiin tuomareihin ja saatiin ne tekniset virheet ja siihen päälle 3 Teemu Vavaria, niin ei siinä sen kummempaa. Itseään me voimme siitä tilanteessa syyttää, ei saisi ikinä menettää kontrollia. No entäs sitten muuten, niin kuin otteluna Nokia 95 pistettä kuitenkin teitte, että siitä varmaan Joensuun areenalla voi olla ihan tyytyväinen, mutta miten muuten näkisit kokonaisesityksen? Joo, et 95 pistettä pitäisi riittää voittoa, jos puolustaa niin kuin pitää, mutta me ei tänään puolustettu. Oikeastaan, lähdettiin peliin sillä mentaliteetillä niin kuin kaikkiin peleihin, että koitetaan ottaa vastustajat pois sellaisia asioita, missä he on hyviä, ja toisaalta ne on taas niin hyviä niissä, että meidän pitää sitten antaa jotain muuta tilalle. Ja oikeastaan me onnistuttiin siinä osaksi, että tänään vastustajalta muutama pelaaja heitti semmoisia koreja, kovia koreja, mitkä tavallaan me oltiin valmiita antaa, mutta oliko toinen puoli on se, että me onnistuttiin vaan puoliksi siinä, että vastustaja myös pääsi semmoisille paikoille, mihin niitä ei ikinä pitänyt päästä jalloilla. Eli tarkoitat oletettavasti Thomas Rubin kauden ensimmäistä 3-3 pisteen heittoa, se oli niin kuin se, mistä puhutte? No muun muassa se, ja sen jälkeen sitten ehkä jotain muitakin asioita, mutta heti tästä paistaa se silmään, mutta hei, tää on tämmöstä. Henkalle kysyttävää. Siirrytään tähän taikuriin sitten tässä vieressä. 21 vapaaheittoa henkilökohtaisesti, onko oma Henkka? Ei varmaan joo. Siinä samasta kysyn kuin Henkkakin, että siinä tuli se 7 pisteen hyökkäys, missä itsekin heitit sitten 5 vapaaheittoa putkeen. Oliko se niin kuin se käännekohta siinä, vai miten itse näit sen 4-4? No joo, kyllä me niin kuin peli hallittiin mun mielestä suurimmassa osaksi. Toisen puolen Nokia meni sen johtoon ja vähän tai oli pitkäänkin siinä tasoissa, mutta silti tuntuu, että meillä on kuitenkin homma hallussa, että hyökkäys kulkee, että me saataisiin vaan puolustus toimimaan. Ja totta kai tuollainen 7 minuutin hyökkäys tässä pelissä niin ratkaisi aika paljon, että pitää kiittää tietenkin itse, kun pääsee heittämään vapaareita, jos vastustaja ottaa tekuja. Ja sitä sattuu, totta kai siinä oli monta tilannetta molemmissa päissä, että sai aika kova ottaa ja pillisoi ja ei siinä. Ei siinä mitään, totta kai 7 pinnan yhdessä ratkaisee paljon ja varmaan se käänsi ton pelin lopullisesti. Keskiviikon Kauhajoen esitys nyt ei ollut sitten sitä parasta Katajaa. Tänäänkin 95 pistet omiin, niin kerro jotain siitä, että mitä siellä nyt eniten, onko kommunikaatiosongelmia vai onko se vaan, että ei ole vielä konsepti hallussa? No joo, tosiaan se oli pohjanoteraus Kauhajoella ja yritettiin se tietenkin unohtamaan edesmän nopeasti ja onneksi peli tuli siinä mielessä, että päästiin pelaamaan, mutta että siinä kahdessa päivässä tietenkään ihmeitä pystyi tuolla salilla tekemään, että pidettiin pitkä palaveri ja käytiin läpi asioita, mitkä ei toiminut Kauhajoella, mitä ei koko kaudella toiminut, että ne on ne tietyt puolustusjutut ja hyökkäyksessä myöskin, että jos Kauhajoella ei saatu hyökkäystä niin ollenkaan kulkemaan, niin tänään se kuitenkin kulkee aika kelvollisesti, että ne saatiin ne asiat ehkä loksahtamaan ihan ok tuolla treeneissä ja paliksessa, mutta puolustuksessa oli paljon oli kommunikaatio-ongelmia, mutta pitää kyllä sanoa, että kaveri tässä vieressä, ei pelkästään Henkka, mutta koko joukkue, niin veti kyllä tosi kovin koreja myöskin, että prosentit tullessa tähän peliin ei heilläkään tuo viivan takaa hirveän kovin ollut, ja 6-7 aloittaa peli, niin se ehkä pelaajakin vähän romuttaa ajatusmaailmaa, että miten suunniteltiin lähtevämme tähän peliin, ja sitten vastustaja tuleekin vetää kättä vastaan kovin koreja, niin se vaikeutti ja pitää kyllä nostaa hattu, että kovia koreja veti varsinkin 3 amerikkalaista pelaajaa yhtään vähättelemättä näitä suomalaisia, mutta ne teki kovia yksilösuorituksia ja tästä pitää parantaa. Lyhypallopelaaminen on mielestäni huono, mikä ei ottaa sitten mistään taktiikasta. No tästä olisin vielä kysynyt tämän viimeisen, että nyt kun keskiviikko lähdetään europelejä pelaamaan, tänään 16 levypallon tappio, vaikka peli voitettiinkin, niin europeleissä varmaan tämä on yksi asia, mitä
on pakko parantaa? No joo, peli kuin peli, että pitää parantaa, että arvoisa voitat, jos annat noin paljon vastustaa eteen levypalloissa. Ja ei nyt oikein tietoa vielä, että millainen vastustaja tulee vastaan, nyt aletaan keskittyä siihen, että onko fyysinen vai miten on, mutta kyllähän Nokian yksi tavaramerkki on, että tullaan todella kova hyökkäys levypalloja ja varsinkin nämä ulkoalueen pelaajat, että siinä oltiin huonoja ja se pitää parantaa totta kai. Hyvä, kiitos. Onko Teemulle? Kysyjä kysyy kaikki. Hyvä, kiitos. Henkka, Teemu. Otetaan valmentajat lauteille. Okay, coaches, Oliver Vidin, Jukka Toijala, in English, right? Yes. Your Finnish is not good enough yet. Next time. So let's go straight into it. Fourth quarter, you had a nice run. You came really close, and then there was one seven point possession for Kataja. Did you see that was the defining moment? The defining moment was, of course, that was a 3-point shot. My player thinks that he's floating. Maybe it was bad, maybe it wasn't, but he cannot react. He gets a technical foul, then the other player gets a technical foul. And I try to wake him up, which is, I get a technical foul, but that's all right. This is a part of the game. Before this technical fouls, we lost control of the game. Of course, it was a tie game until that moment, and it's always winning a team who hold on their nerves. But sometimes it's like that. First of all, I want to congratulations to Kataja. They win today. They have a great game today. Also, as my team, I also congratulations to my player. They fight to the end. I hope next time will be better, and also games against Kataja will always be interesting. You probably are happy that your team scored 95 points away from home. You probably are happy with that. But how did you see your overall performance? What was the breakdown? Why did Kataja score 107? Except this, like you said, there was a lot of this foul, technical. It was a 41 free throw, so it's really much hard to not play defense. Of course, defense is defense, but. What we need to do is to put less turnovers. Like in first half, we had in first quarter like 7 turnovers. That's too much, and the Kataja has for whole halftime 3. That's the things we cannot give the ball to them, and they have fast break and easy layup, and then no even try to play defense. On the other hand, we made some mistakes which Kataja punished, and when. Overall, when you count everything, there's the score. It's not surprisingly, but. All right, thank you. Any questions for Oliver? Okay, we're switching to Finnish now. Okay, eli in Finnish now, suomeksi Jukka Toijala. 107 pistettä varmaan tyydyttää, 95 omiin. Mitä siitä olet mieltä? Voitko tyydyttää? Me, niin kuin Teemu varmaan vähän kuuli tuossa, niin sanoi sitä, että me käytiin, ei hirveästi kerkeä harjoitella, mutta käytiin asioita läpi joukkojen kanssa keskiviikon jälkeen. Ja me puhuttiin totta kai puolustamisesta ja niistä asioista siellä, mutta meillä oli hyökkäyspeli, aiheutti meille suuria ongelmia tuolla Kauhajoella. Ja me ehkä hieman enemmän keskityttiin siihen, että mitä meidän oikeasti pitää hyökkäyksessä tehdä. Siellä oli nyt niitä elementtejä, energiaa, miten niin kuin joukkue tietää, miten se hyökkää. En kyllä muista, että mun joukkue olisi ikinä voittanut, että jos vastustaja tekee 95 pinnaa, mutta tänään nyt nähtiin semmoinenkin päivä, että viihdyttävä koripalloottelu, kiihkeä sellainen, ja Nokia osoitti sen, että minkä takia he on ollut puhtaalla pelillä. Niin kuin Ipe täällä ennen peliä kertoi, niin he on hallinnut kaikkia näitä pelejä. Ja siihen on kyllä syysä, että erittäin taisteleva, hyvälaatuinen joukkue, joka pelaa hyvin tällä hetkellä nimenomaan joukkueena. Ja roolitukset on selvät ja muutama huippuyksilö siihen päälle. Niin vaikea vastustaja ja tässä vaiheessa kautta niin äärimmäisen iloinen, että pystyttiin
pystyttiin tämä ottelu voittamaan ja nyt sitten katseet ainakin taas seuraavaa ottelua kohden. Joo, tuosta seuraava kysymys liittyykin tähän, että vastustajahan oli todella fyysinen, niin kuin varmasti Eurooppa-peliä ajatellen hyvää harjoitetta siinä mielessä. Levypallot hävittiin 16, meidänkin päässä levypallot meille toki, mutta 18-14. Siinä varmaan nyt keskiviikkoa ajatellen, niin siinä on, ootko samaa mieltä, että siinä on ehkä se, että meidän pitää siinä päästä kyllä vähän niin kuin mukavammille luvuille. No joo, Rannikossa tulee hyvä valmentaja. Se näki tämän asian heti niin kuin 10 hyökkäyslevypalloa takakentän pelaajia. Se ehkä kertoo, että ketkä teki hommia ja ketkä ei siinä. Niin kuin se on kyllä ongelma, jos takakentän pelaajat antaa 1-3 paikoilla niin 10 hyökkäyslevyä. Että niitä voi aina muutama tipahdella, mutta kyllä siinä niin kuin näki selkeästi, että ne on tottunut siihen, että joku muu ne hoitaa ja meni vähän niin kuin sillä tavalla, että tästä lähdetään nopeeseen hyökkäykseen. Ja se aiheutti meille kyllä tänään suuria ongelmia ja sen takia nuo pinnaluvutkin on noin korkeat. Ilman muuta se on kollektiivista hommaa, se pitää joukkueen hoitaa. Meillä ei ole nyt semmoista kaveria, joka ottaa 20 levyä joka pelissä. Että kyllä pitää hoitaa niin kuin kimpassa ja ilman muuta se on yksi osa-alue, mihin pitää kiinnittää huomiota keskiviikkoa silloin pitää. Kysyn vielä keskiviikkoon liittyen sen, että nyt varmasti oli huojentavaa nähdä, että Thomas Grubb osui 3 pisteen kaaren takaa. Oletko kuinka tietoinen nyt vastustajasta, oletko ehtinyt yhtään ajatella, että minkä tyyppinen vastustaja tulee ja mitkä on ne meidän tämän levypallopelin lisäksi ne avainpointit, mitä tässä nyt alkuviikko hiotaan? No, olen tietoinen vastustajasta, olen nähnyt yhden kokonaisen ottelun, olen pelannut tähän mennessä 2 ottelua ja toinen on mulla tuossa muistitikulla, että tänään tai huomenna ajattelin katsoa sen toisen pelin. Ei nyt ihan niin fyysinen kuin yleensä bulgarialaiset joukkueet, on toki fyysinen joukkue, mutta kyllä meidän kokonaisuuteen näitä pelejä, jos me aletaan voittaa, niin pitää puolustaa paremmin palloscreenin tilanteet, pitää puolustaa levypallot, kaikki, niin kuin puolustuksen kautta me tullaan voittaa se peli. Mä uskon, että me luodaan riittävästi laatupaikkoja ja tehdä koreja, että se ei varmaan ole. Hyvä. Kiitos Toivolle. Kiitos. Kuvaaja päättää sessioon.